Morjesta vaan, ja nyt ajattelin teille näyttää vähän mitä posti mulle toi, et Nintendo Switchiä vähän konsolina ja sitten vähän lisätarvikkeita. Ja noin valitettavasti nyt pari peliä jäi postin matkaan viikonlopun yli ja tulee vasta maanantaina sitten, mutta mukaan lukien Zelda, mikä nyt eniten harmittaa, mutta ei voi mitään, mennään sillä mitä nyt on. Mutta lähdetään täältä osa kerrallaan näyttämään. Eli tässä on ensinnäkin Bombermanin peli ja tämän näköisiä nämä pelikotelot on. Katsotaas. No joo, nämä on aika pieniä nämä pelikasetit kyllä selkeästi, niin kuin on ollut tiedossakin. Otetaan tuosta vertailuksi. Mulla on täällä myös SanDiskin 200 gigan microSD-kortti. Avataan vähän paketista, jos onnistutaan. Katsotaan, miten nämä on oikein teippailtu tänne. Aika mielenkiintoisesti. Elikkä jos tässä on normaali SD-mikrokortti tai toi muistikortti, niin tässä on sitten peli. Eli aika lailla samankokoisia kuin normaali SD-kortit. Itse konsolinhan menee sitten nämä pienemmät microSD-kortit. Laitetaan peli takaisin sinne, minne kuuluu, ja laitetaan toi muistikortti sinne väliin nyt talteen vielä. Sitten tuli myöskin Pro-ohjain. Katsotaan, minkä näköinen se on. Tässä kaikkea sieltä paketin sisältä tulee. Ohjekirjoja ei luonnollisestikaan tarvita. Heitetään ne pois. Latauskaapeli, mikä on tietty aina ihan hyvä. Sitten katsotaan, minkä näköinen itse ohjain on. Tässä vähän ylimääräisiä muoveja pois. Tää on kyllä erittäin jämäkän oloinen. Mulla nyt ei ole ikinä iskenyt tää niin sanottu Xbox-asetelma näiden tattien suhteen, mutta näppäimet tuntuu erittäin hyvältä. Samoin kuin ristiohjain. On kyllä. Tietty nämä vois olla analogiset nämä liipasimet, niin helpottais monia pelejä kummasti, mutta nyt täytyy mennä näillä. Tässä on rinnalle pleikkari nelosen ohjain, eli suht samaa luokkaa kumpikin. Kyllä mä sanoisin, että huomattavasti paremmin Pro-ohjain istuu käteen kuin pleikkarin ohjain. Että ainut mikä mua itseä häiritsee on nämä, että tatit ei ole niin sanotusti siellä missä kuuluu. Siirretään sinne nyt vähän tuohon syrjään. Sitten tuli tää latauskrippi. Katsotaas minkä näköinen se on. Siellä tuli taas latauskaapeli, niitä alkaakin kohta sit piisaamaan. Ja sit siellä on ohjekirjat ja tää laatikko pois. Jätetään roskat pois. No joo, tää onkin sit etenkin tää niin sanottu kahvaosa, niin tuntuu tän Pro-ohjaimen jälkeen kyllä niinku todella muoviselta. Tää osa täällä keskellä, niin tietty metallikiskot, mut muutenkin niin tää tuntuu todella jämäkältä ja hyvältä, mut tää tuntuu jotenkin aivan
aivan naurettavalta ja tää jopa antaa täältä hiukan niinku periksi. Toki se muuttuu näin kun laittaa itse ohjaimet siihen kiinni, mutta tota noin. Ja jotta jotain käyttöäkin tolle olisi, niin totta kai lisäpari ohjaimia. Ja oli erittäin iso yllätys, että tässä on Snipperclipsin latauskoodi, koska mä uskoin, että se tulee vasta myöhemmin tarjolle ja kalliimpaan hintaan, mutta toi 20 erittäin loistavalta vaikuttava pakko-ostospeli joka tapauksessa sisältyykin tohon hintaan, joten mä en enää pidä tämän ohjainparin hintaa kovinkaan kalliina. Katsotaas, mitä tää paketti sitten sisältää. Oho! En itse asiassa tiennyt, että ohjainparin mukana tulee myös nämä. Eli mihin nyt enää tarvitaan niitä 10 euroa maksavia lisävarusteena myytäviä näitä, koska mä luulin, että tämän mukana ei tule ja ne täytyy erikseen ostaa. Erittäin hyvä toinen positiivinen yllätys. Eli periaatteessa, jos sen haluaa niin ajatella, niin pelkästään näistä säästi 20 ja tosta pelistä 20, koska mä olisin sen tänään ostanut joka tapauksessa eSopista. Mut sit katsotaan täysin ensimmäinen kosketus meikäläisellä näihin soikoneihin ja ei oo kyllä niinkun tosissaan en oo yhtään näitä paketteja etukäteen availlut, eli en osaa sanoa yhtään miten menee. Ja tässähän on nyt sitten se, että minkä takia mä halusin nämä värilliset erikseen ostetut, on se, että tuossa värillisessä konsolissa on oikeanpuolimmainen ohjain punainen ja vasen sininen. Eli nyt on päinvastoin, joten mä saan konsolista kokonaan punaisen tai kokonaan sinisen. Mut ensi tuntuma on kyllä yllättävän jämäkät. Siihen nähden, miten muovisilta leluilta nämä näyttää, niin nämä tuntuu siis tosissaankin jämäkältä, mutta painavalta. Itse asiassa tämä asento pelata tuntuu jo nyt kyllä todella hyvältä ja luonnolliselta. Enkä yhtään ihmettele, vaikka tulisin enemmänkin näin pelaamaan. Nämä näppäimet on toki pieniä, mutta ei ainakaan nyt tässä, kun en pelaa, vaan koitan näitä, niin ei ne kyllä niin häiritsevän pieniltä tunnu. Ehkä tämän ylemmän liipasimen tai tämän napin tuntuma on ehkä vähän outo, sanotaanko näin. Selkeästi pienemmät on nämä YB, A, X-napit kuin tässä Pro-kontrollissa, jos ne siinä näkyy videolla. Mutta tuntuma on itse asiassa mun makuun parempi tässä itse näppäimessä, mutta toki on aika pieni, että munkin peukalo peittää kaikki napit kerralla. Selkeästi joutuu tähän alempaan vaihtamaan asentoa, mutta se, että mitä pelättiin, että jos täältä painelee, niin ei mulla ainakaan sormi liikuta tätä tattia vaikka alaspäin. Et saa nähdä, miten se sitten pelissä pidemmissä sessioissa tuntuu, mutta sitten on tämä Pro-ohjain, jos siltä alkaa tuntua. Koitetaan saada ensimmäinen tämmöinen liuutus näihin. Ei ole tosissaan näistäkään, mutta videolta, mitä on nähnyt. Se menee erittäin jämäkän oloisesti. Tämä näyttää itse asiassa livenä todella hyvältä. Takana ei paljon sormille tilaa ole, mutta paljon on nyt ollut puhetta siitä, että kannattaako toi Pro-ohjain ostaa vai ei. Niin mä sanoisin, että jos on semmoset suht keskikokoiset kädet tai hiukankaan pienemmät, niin ei varmaan kannata ostaa. Tän kanssa pärjää ihan hyvin. Tästä saa ihan mukavan otteen. Mutta etenkin näiden ylempien käyttö, niin joutuu
käden asentoa liikuttamaan. Kyllä ihan selkeä kompromissi siinä on jouduttu tekemään. Mutta muuten ihan ok. Kyllä mä luulen, että kyllä mä pelaan pro-ohjaimella ennemmin kuin tällä nyt, kun se tossa on. Mut jolle mä olis hankkinut jo, niin en tiedä ostaisinko. Pärjäisin ehkä tällä. Täällä takana näkyy tommoset pienet mustat nappulat ja mä luulen, että sieltä tää irtoo tosta kelkastaan. Kyllä. Otetaas täältä. Täältä. Ja tää näissä aina sit lukee plussaa ja noissa toisissa on miinus tuolla samassa kohtaa. Täällä on tämän rannekkeen, nämä näppäimet on erittäin muoviset ja äänestäkin kuulee aika väljät. Mut ei tää kyllä siis niinku, vaikka tää näyttää kamalalta, niin ei tää kyllä niin pahalta. Mut kyllä mä ihan taatusti tulen perheen kesken pelaamaan myös näin, vaikkapa Mario Karttia tai Snipper Clipsia tai jotain, ei niinku mitään ongelmaa. Et toki jos 6 tuntia vetää putkeen, niin varmasti tulee kädet kipeäksi, en yhtään epäile, mutta aivan hyvin ajaa asiansa siihen nähden, millainen kompromissi tällainen ratkaisu on. Otetaanpa tosta toi toinen vielä, siinähän on hiukan erinäköinen toi. Nää on peilikuvat, niin noi on eri kohdassa noi näppäimet. Tää tuntuu paljon paremmalta. Todella paljon paremmalta kuin toi toinen. Eikä toi toinenkaan ole tosissaan niin huono, etteikö sen kanssa ihan hyvin eläisi. Sit katsotaan, saadaanko tää vielä irti täältä. Ei. No. Kylläpäs se nyt meni piukkaan. Sitä en ihan tosissaan muuten nyt saa. Täytyy ottaa oikein tänne syliin. Se katsotaan, lähteekö tästä toisesta helpommin. Ei. Onkohan tässä joku erilainen juju? Tämä en nyt osaa. Ne onkin todella jäykät. Plus, että toi on huomattavasti nyt, kun ei ole tällä puolen mitään, mistä ottaa kiinni, niin tää on todella paljon hankalempi suorittaa. Mä joudun oikein tosissaan käyttämään voimaa, jotta se lähtee. Mutta siirretään sit nämä kaikki pois. Laitetaan noin nyt ihan vertailun vuoksi noin valmiiksi tänne kelkkaansa. No, nääkään muuten, nää täytyy aika, ne ei ole niin hyvin ohjattu täältä, että se voi vaan laskea siihen, vaan sen täytyy näköjään oikeasti katsoa, mihin sen laittaa. Mutta viimeisenä tosissaan mulla täällä on sitten itse konsoli. Tätäkään en ole yhtään avannut pakettia, eli suoraan postista on nyt tullut. Ja nyt täytyy sanoa, että on muuten todella pieni. Tää on aivan käsittämättömän pieni näin luonnossa. Otetaan täältä nämä ohjaimet ensin pois. Nostetaan toi itse konsolikin vielä tosta pois ja katsotaan noin muut sisukset täältä ensin. Eli tässä on nyt tää perusohjain. Kelkka ja otetaan täältä. Tuolta näköjään täytyy, eli tässä on latausgripillä ja tässä on nyt tavallisella. Ja tavallisessa, niin kuin näkyy, niin tää on mustaa ja tässä toisessa on tommonen, mä en tiedä näkyykö se, mutta se on periaatteessa niin kuin harmaa läpinäkyvä. Ja ainut näkyvä ero näissä muuten on
täältä löytyvä latausliitin. Ei mitään muuta eroa, eli mä en ymmärrä miksei tässä vakiossa voisi sitä olla. Täällä on HDMI-piuhaa, heitetään se tuonne. Telakan virtapiuhaa. Täältä löytyy parit rannekkeet lisää. Se on ihan hyvä, että niitä on. Ilmeisesti ainakin siinä Armsin nyrkkeilypelissä sitä tullaan tarvitsemaan. Telakka oli sitten tämän näköinen. Täältä löytyy kaksi USB-porttia. Tää ilmeisesti aukesi tästä kyllä. Täällä on vielä yksi USB-portti sekä HDMI-liitin täällä sisällä, jota en nyt saa sinne teille varmaan näkymään. Ja johdot saa täältä välistä sitten kätevästi. Täällä ei näköjään ole kauheasti välissä mitään ihmeempiä ohjureita. Eli saa nähdä, miten se itse konsoli sinne sitten asettuu. Laitaas toi paketti tosta pois. Otetaan täältä tää itse konsoli. Toi oli vaan pahvia, heitetään pois. Ja niinku monet on varmaan lukenut, niin tää on erittäin siis laadukkaan oloinen. Mullakin noita iPadeja on todella paljon ja ei kyllä kalpene yhtään niiden rinnalla. Tää tuntuu todella hyvältä. Täällä takapaneelissa on tää tuki, mikä kuulemma ei ole yhtä laadukas. Eikä toden totta ole. Tuolta löytyy se muistikorttipaikka, joka me voitais sinne saman tien asettaa. Katsotaas vähän, miten päin se sinne kuuluu. Ilmeisestikin noin päin. Kyllä. Katsotaan, saadaanko tää pysymään edes tässä pystyssä, kun on niin vino tää sohva, mutta... Se on todennäköisesti, mä luulen, että tää on liian pystyssä kyllä monessa tilanteessa. Mut hämmästyttävän laadukkaan oloinen paketti. Otetaan tuolta noita joikoneja vähän pois. Itse asiassa, koska mä olen nyt näitä ohjaamia halunnut sen enimmäkseen sen takia, että mä saisin punaiseksi nää, niin mä teen nyt näin. Tosin mä en tiedä, miten toi paritus tapahtuu, että tunnistaako se nyt näin, kun tää ei ole suoraan paketista, mutta... Eli... Tän näköinen olisi punaisena. Ja tähän nämä menee todella upeasti näihin kiskoihin. Siis on ihan käsittämättömän hieno fiilis. Tän näköinen se on värillisenä. Itse asiassa oliko tämä nyt se muoto, kun... Tämä on nyt periaatteessa tämä, jos se mikä on toi värillisen, niin pitäisi olla toisinpäin nämä ohjaimet. Vaihdetaan tosta vielä sininen. Sininen sinne ja jos nyt alkuun sit varmuudeksi laitetaan toi punainen, eli ne mitkä on paketin mukana tullut ohjaimet, niin on sit tän näköisenä. Ja on kyllä siis, mä en enää ihmettele sitä, kun sanotaan, että se on nautinnollinen fiilis, kun tää laitetaan tänne kiskoon. Tää tuntuu meinaan niin hyvältä toi naksahdus ja todella jämäkän oloinen. Tuntuu siis näin käsikonsolimoodissa niin oikeasti yllättävän painavalta. Tää on niinku, multa tai itellä olla iPad, oisko Air 2 se mun uusi iPad, niin mä voisin ehkä tälleen sanoa, että tää tuntuu samalta kuin se painon puolesta. Käteen tää on yhtään pelaamatta niin 100 kertaa paremman tuntunen kuin Vita. Mulla oli PlayStation Vita pitkän aikaa ja
Mä en siitä ilman erillistä grippiä saanut yhtään hyvää otetta, mutta siis tämä tuntuu heti paljon paremmalta, joskin tässä on tämä sama homma, että kyllä tätä asentoa joutuu muuttamaan tästä. Että jos koko ajan menisi täällä tatin kanssa, niin... Et ehkä nyt sanotaan joku Zelda, missä ei tarvitse kuin silloin tällöin käännellä tätä, niin se ei ole niin paha, mutta... Kyllä tuntuu. Katsotaas täällä. Tänne meni ilmeisestikin pelikortti. Kyllä. Otetaanpa sekin nyt samalla, kun ei nyt ole muuta fyysistä peliä kuin tämä yksi. Jaha, nyt alkoi koira haukkumaan yläkerrassa. Mites päin peli menee sinne? Eikö tässä ole mainittu sitä? Onko se sitten noin päin? Kyllä. Se napsahti sinne ihan nätisti. Täällä on äänenvoimakkuus, näppäimet ja virtanäppäin. Pohjassa on sitten latausliitin täällä keskellä. Ja näissä ohjaimissahan täällähän oli tää IR-kameraa, home-näppäin, sitten on valo tai ruudunkaappauksen näppäin, sitten on nämä olkanäppäimet. Mutta katsotaan, jos tää lähtee, onko täällä yhtään virtaa, että lähteekö päälle. Siitähän se lähti. Yllättävän isot reunukset on jätetty kyllä näytön ympärille. On niin kuin jää semmoinen fiilis, että se näyttö voisi olla isompikin, ei silloin niin kuin muuten mitään väliä. Suomea ei käyttiksessä näköjään ole. Mutta se nyt ei liene yllätys Nintendon konsoleita käyttäneille. Katsotaas täältä vähän. Laitetaan tänne VLANin salasanat. Näyttö toimii todella hyvin, mikä ei liene kyllä mikään yllätys. Yllätys, koska on kapasitiivinen näyttö, toisin kuin Wii U:n. Harmi, kun en ottanutkaan nyt tähän viereen muuten Wii U:n ohjainta, mutta sinne meni VLANit. Sitten katsotaan. Jostain muuten luin, että VLANin kanssakin on ollut ongelmia, niin mulla on nyt tiilitalo. Reititin on yläkerrassa ja mä olin itse alakerrassa. Tiiltä aika paljon välissä eikä mitään ongelmia. Sieltä löytyy Helsinki. Yhdistetään TV:seen myöhemmin. Jaha, nyt käsketään irrottamaan Joy-Conit konsolista, en tiedä miksi. Katsotaas mitä sitten käsketään tehdä. Tästä näköjään tulee muuten, kun nyt liittää nää tähän, niin tulee tommonen switchin se tavallaan napautus, katsotaas. Aika hieno systeemi. Me voitais nyt ottaa kyllä toi ihan Super Marion logo tohon omaksi ja oma nickname on Jaha. Kirjoitusvirheitäkin, mutta ei silti mahdu noin. Ei mahdu noin pitkään. Otetaanpa sitten omppu. Tehdään... Anteeksi, eipäs tehdäkään nyt, vaan tehdään...
Tehdään toinen käyttäjä myöhemmin, tehdään myös noin myöhemmin. No niin, nyt päästään. Jaha, system update tulossa heti, ei toimi. Toimi, mutta microSDXC-kortti ennen sitä. Katsotaan, näyttääkö tämä, miten iso päivitys tässä on tulossa. Ok. Toivottavasti tämä ei ole enää sellainen, että päivittäessä joutuu odottamaan, etkä voi mitään muuta tehdä. Aha, se olikin näin nopea päivitys ja nyt konsoli käynnistyy jo uudestaan. Se ei sitten kovin iso päivitys ollut. Mennään. Elikkä tämän näköinen on täällä nyt näköjään tämä päävalikko. Näkeekö tuolta akun tilaa on näköjään 45% tälleen vakiona. Sieltä katsotaan, jos päästäisiin tuonne eShopiin. Täytyy kirjautua noilla tunnuksilla varmaan. Täytyy kyllä niin kuin ihan näiden valikoiden osalta myös sanoa, että tämä näyttö on todella hyvän oloinen ja näköinen. En olisi kyllä niin kuin uskonut. Katsotaan, mitäs täällä. No niin, nyt päästään varsinaiseen eShopiin. Ei ainakaan yhtään nopeampi ole kuin Wii U:llakaan. Jos vertaa vaikka pleikkarin, kun painaa storeen, niin se on käytännössä siellä heti. Skipataan toikin nyt tässä vaiheessa vielä, että päästään näyttämään. Salasanaa pyytää taas. On kyllä erittäin hyvän tuntunen. Siinähän se Zelda olisi, mitä mulle ei nyt sitten tullut. 1-2 vitsi sieltä on myös tulossa. Toivottavasti täällä nyt jotain muutakin olisi sitten. No okei, no toi. Tää on kyllä heti semmonen, mikä tulee kyllä aivan varmasti ostettu. Näytti ihan hyvältä tuossa videoissa. Just Dancein lasten takia ostan kyllä. Katotaas. Koitetaan nyt tähän loppuun vielä tätä Bombermania, miltä se näyttää. Jaha, ja siihenkin on tulossa tai tullut päivitys. Ehkäpä mä nyt lataa päivitystä, pistetään suoraan pelikäyntiin. Jaha, sit valitaan näköjään tässä vaiheessa käyttäjää. Toivottavasti se ei totakaan aina pyydä, kun peliä käynnistelee. Katsotaan, saataisiko tää. Milläköhän nää kuuluu sitten. Onkohan tuolla virtana päin. Täällä on ihan pieni näppäivä, näyttääkö se akunvaraustason. Se tekee jotain. Voi olla, että se täytyy parittaa tuolta erikseen valikoista.
No, koitetaanpa tästä suoraan sitten. Näyttö on kyllä todella, todella hyvä. Joskin peilaa jo tässä olosuhteessa kyllä erittäin paljon. Skipataas toi alkujuttu. Täällä on näköjään, mä en edes tiennyt, että täällä on tämmönen tää miinus ja plus toimi myös näppäiminä. Eli tässä on niinku pausenäppäin täällä. Toisesta ei tapahdukaan nyt mitään. Katsotaas ottaa kuvan kappaus. Se ottaa sen välittömästi siinä. Nää oli tosissaan yllätykset. Mä en tiedä, että nää on. Taas aloittelijataso nyt vaan, ettei kuolla heti. Mä kyllä haluan nyt koittaa tätä pelata näin. Skipataan täältäkin. Tää tuo niin kuin ihan käsittämättömän vapauden oikeasti, kun nämä ohjaimet on eri käsissä. Mä itse asiassa koitan nyt, miltä se, jos tänne lisäis. Tulee paremmaksi entisestään, kun laittaa tämän, mutta koitetaan nyt näin, että toinen on toisessa kädessä ja valitaan näköjään hahmoa ensin. Kaksin pelinä pystyy näköjään tätä story modea pelaamaan. Siinä Armsissahan pidetään näin päin sitä, että jos täytyy jotain näppäimiä painaa, niin tuntuu kyllä oudolta, mutta katsotaan, miten tätä pelataan. Tuolta tippuu pommia. Tämä näyttö on kyllä todella hyvä. Ei voi muuta sanoa. Oi, nyt tuli kuolo. Katsotaas, kuin nopeasti se palaa, kun mennään tänne päävalikkoon ja välittömästi näköjään. Täällä nyt ilmeisesti näkyy myös tää pelimoodi. On kyllä, katsotaas vaihtuuko se logo, jos mä vaihtan nää. Nyt tuolta heti muuten toinen muuttus. Vaihdetaas, otetaas toi irti, jos me saadaan se nyt tällä kertaa helpommin, kun saadaan. Ja napsahdus, itse asiassa otetaanpa uusiksi. Kattokas tänne näytön reunaan myöskin. Eli sieltä tulee semmoinen pieni värähdys siihen ja tässä on aika paljon tämmösiä näköjään hieno säädetty vähän hifistelyä. Ja nyt täällä näkyy, että on käsikonsolimoodi. Mennään nopeasti katsoa controller, se onkin näköjään tossa. Parita uudet ohjaimet. Ahaa, nää paritetaankin siis liittämällä yksinkertaisesti. Nyt tuli ilmoitus, että paritettu. Ja paritettu. Ja tää on aivan loistava juttu, että täällä näkyy myös nää värit. Paitsi, että eipä näy. Aiku tuolla näkyy. Näkyy. Mulla on vaan toiset ohjaimet näköjään käytössä. Aivan. Sit katsotaan, millä tää Pro-ohjain sitten. Parita manuaalisesti, eli painetaan tuolta. Onkohan tässä jotain? Saadaan painettua vanaan. On kyllä hankalasti tehty.
saa mitään eloa tähän. Sen saa kyllä USB-kaapelillakin tuon telakan avulla, mutta... Mutta enpä saa kyllä tota näppäintä liikkumaan mihinkään. Ei edes tunnu, että... Noniin. Ei tapahdu mitään. Voi toki olla, että on akkukin loppu, mutta... Ei tule ainakaan tällä tavalla eloa. Ja ei kato, kyllä se tuolla... Okei. Okay. Se pitääkin mennä tuolta kautta. L ja R, eli nämä. No niin, sinnehän se tuli. Nyt on sit useampia konsoleita. Tosin nyt se sammutti nämä. Pystyykös ne olemaan siellä samaan aikaan silti? Pystyy. Eli jos siitä nyt näkee, niin mulla on punainen konsolissa, sininen konsolissa, erikseen sininen ja punainen ja Pro-ohjain. Eli tällä hetkellä mulla on 5 ohjainta kytkettynä tähän yhteen konsoliin. Nyt täytyy vaan alkaa testailemaan ja maanantaina sitten lähteä Zeldan ja muiden pelien pariin ja latailla toi snipperklipsi tosta koodilla ja tutustuu miten... Tähän telakkaan tää sitten menee. Voisin tässä nyt sen koittaa. No yllättävän helposti se siihen kyllä meni. Itse asiassa todella helposti. Oli ehkä yllätys, mutta ruvetaan sitä väsäilemään tuohon TV-tasolle ja tutustutaan ja lähdetään pelailemaan. Saakohan ton näytön vielä tuosta sammuksiin? Kyllä. Ei mitään, kiitoksia ja kuulemiin.